No niin, tuli muikea Temun paketti. Ai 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 ai. Joulu taisi tulla Laslolle. Tuli iso Temun paketti nyt, mitäs täältä löytyy. Katsotaas. Ai että, mitäs täältä löytyy oikein? Mitähän täällä on? Mitähän täällä on oikein? Muikea Temun paketti. Mitäs nää oikein on? Katotaas mitä nää on. Joo, sieltä tupsahti tällaisia hienoja mattoja muutama. Mukavempi kävellä täällä kuin paljas jaloin, kun jo ihan paljas lattia. Muikea vai ja ihanan pehmeä on nyt tepastella täällä. Mitoitus nyt on vähän mikä on, mutta isompaa ei mahu ja ei löydy ja näillä mennään. Mutta muikeat matot on nyt tässä. Ai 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 ai. Nyt on muikea tepastella täällä. Tohon vois, no ei siellä oikein. Toi on liian iso jo tohon taas. Ne laita päällekkäin. Mut joo, tällaiset hienot matot. Ai ai, kun on komea. On. Kaverit tykkää. Kaverit tykkää täällä. Ai ai ai. Ufo meininki. Tää tulee kuuma. Tää tulee hiki, saatana. 26 on nyt lämmin täällä. Kennossa. Pistetään vähän puhallinta lisää. Niin. Joo, mihkäs me jäätiin? Eihän nämä paketit tähän loppunut. Täällähän on vielä jotain lisää. Lisää on vielä jotain sälää. Tossa on vissi istuin suoja. Sitten on tollanen mikrofoni tollasella liitännällä. Täytyy tätä kokeilla tablettia, kun siinä on mikrofoniliitäntä tällainen. Niin jos se kuuluisi tällä. Sitten on tää pyörän sarvet saa nostettua vielä en ylemmäs. Täytyy tää asentaa. Täytyy tämä asentaa ja oliko muuta? Olihan täällä vielä. Sitten kokeillaan tällaista mittaria. Katotaas. Joo, kokeillaan tällaista langallista versioa välillä. Olisiko tää yhtään parempi? Se edelli ei halunnut toimia, niin kokeillaan tällaista lelua. Eihän nää maksa kuin muutama hassun euro, niin se nyt on ihan sama, vaikkei toimikaan. Heitetään roskiin. Heitetään sitä mukaan roski, jos ei lelut toimi. Asennetaan tällainen paikalleen ja sitten täytyy asentaa tämä. Tämä asennetaan ja paikalle. Nyt jos ei tällä nouse sarvet tarpeeksi taivaaseen, niin on ihme. Vaihdetaan tää kokonaan. Nyt pitäisi olla ainakin pituutta tarpeeksi. Joo. Mennään asentamaan. Jepulis, sarvet on jo irti. Pistetään samalla vähän tonne öljyä lisää väliin. Ei se ainakaan pahaa tee rasvailla tätä. Sitten pitäis tää saada tonne jotenkin. Osaakohan Laslo laittaa tän tänne? Katsotaan miten tää onnistuu. Koville ottaa. Tässä on varmaan kohta 2 tuntia tullut puljattua näillä nakkisormilla. Ton sain puljattua, mut joutui kaikki nää. Kaikki ottaa irti ja siirtää uuteen paikkaan. Tääkin on aika kireellä. No en tiedä, niin se nyt on niin kireellä, mitä se oli alun perin, mutta tääkin menee vähän. No, siinä on vähän väljyyttä, että emme jarruletkut poikki. Se on nyt aika niinku
Ei sit paljon enempää pysty nostaa. Ei anna nää jarruletku, tai sit pitäis muuttaa tuo jarruletku, siirtää tälle puolelle, niin sit sais nostettua ehkä lisää. Mut ei sit nyt tarvi nostaa varmaan enempää. Että tällä mennään. Nyt on viksailtu tää korkeus tässä. Ehkä. Ainakin saa kelvata. Sitten pitäisi asennella tätä mittaria. Tääkin on vähän joutuu viksaamaan. Tääkin on ihan leluhommaa, mutta leikitään nyt aikamme tämän kanssa. Saadaanko mitään lukemaa tulemaan. Toivotetaan kuumaliimalla tuohon kiinni. Tääkin pitää olla 3 milliä tää rako vissiin tuolla välissä. Huhhuh, aika leluja on, mutta kokeillaan. Pistetään kuumaliimalla vähän kiinni, niin se irtoa tästä vahingossa, kun se joku tarralla kiinnittää. Pistän tähän vanhaa magneettiin tämän liimaan tämän tuohon päähän kiinni. Katsotaan, mitä tästä tulee. Joo, nyt rupeaa pikkuhiljaa tää varustelu riittää, mutta nyt täytyy... Nyt on sarvet varmaan suhtkot tarpeeksi ylhäällä, ettei tarvi niin etukuomaras ajella. Sen tiedä. Tothan pystyis kääntää vaikka vielä 50 senttiä pystyy melkein tota. Se on just nää vaan. Rupee olemaan liian tiukalla sitten, niin en tiedä. Ei sit paljon ainakaan pysty enää nostaa. Ehkä vähän. Tää on ainoa tää jarruletku tässä, niin on vähän tiukalla. Se menee täältä, se pitäisi mennä tältä puolelta. Senhän saa siirrettyä, kun ottaa irti ja pujottelee tuolta toiselta puolelta tonne. Niin. Jos tarvii vielä nostaa lisää, mutta mä luulen, että on nyt aika hyvä tuo ajoasento. Saa kelvata. Joo, nyt kuuma liimaa. Auttaako ruopi? No niin, se on vähän liimattu kiinni. Pysyy paremmin. Kuuma liimaa perkele. Kuuma liimaa perkele. Tosi. Hohoh, olihan urakka. 3.2 ja hirveä hiki. Hohoh. Ai vittu. Haha. Kohta lähtee taju, saatana. Täällä puhaltaa hulluna. Hulluna ryöpi puhaltaa. Ai vittu. Huhhuhuh. Huhhuh. Huhhuh. Nyt syömään, saatana. Äkkiä syömään. Nyt riittää tää pelleily. Joo, sain ton peilinkin tohon. Ei se nyt varmaan hyväs kohtaa ammu. Nyt saa riittää tää pelleily, saatana. Ei perkele, nyt lähdetään syömään. Näihin kuviin ja tunnelmiin. 3.2 on sokerit. Nyt sain sokeritkin jo kelloon. Löysin sellaisen sopivan sovelluksen, niin sain sokerit kelloon. Pitäisi joku paino laittaa näiden päälle, niin nämä asettuisi tähän paremmin. Oh, syynä siinä on ainakin pehmeä kävellä. Ai perkele, kohta lähtee taju. Libres huutaa hulluna. Libres huutaa hulluna, nyt äkkiä ruokaa. Lasagnella mennään näihin kuvia tunnelmiin. Hyvää viikonloppua.